Raulus vietoo lisätä. Niinpä. Noniin. Joo. Sipataan siis sänky. Okei. Mies sä... Ihan sama kumpi kyllä. Vittu ihan sama miten päässä siihen. Se oli jäs päässä tohon. Ois lahja antaa mun vyön pois, jos se on sen. Nyt. On täältä vähän kiinni. Ai. No niin nyt. Ei vittu, en pysty mä laultaa, ei vittu. No mä oon täällä nyt. No. Koita chopata se perä. I almost had. On tuupas.